Hyvää päivää Suomen kansa. Minä olen Olli Litmanen ja te katsotte minua. Hyvää päivää Suomen kansa. Minä olen Olli Litmanen ja tänään me katsotaan kaikista hauskimpia urheilumokia. Lähdetään suoraan katsoa, että mitä te olette löytäneet. Okei. Hyvä kaveri sillalla. Ai saat! Tuosta ei kyllä laitiseen Arttu voi olla ylpi. Mut se oli pakko tehdä. Ollaan vähän raskalla jalalla. Ja hyvä blokki siihen loppuun. Tämä on hieno urheilusuoritus kaikin puolin. No mä en tiedä, onko toi nyt niinku pahimmasta päästä. Kyllähän tuossa voi sattua tietenkin. Ei toi nyt ehkä niinku pahimmasta päästä kuitenkaan oo. Oi! Oi! Miksi sä heität ne sun päälle? Heitä ne vaikka jostakin parvekkeelta nuo veet, jos nää haluat yrittää tuota juttu. Eläkää tehkö tuota. Kato, kun tuo äijä juoksee loppuun tuohon punaiseen mainokseen. Sieltä tullaan hirveellä kyydällä. Mä huomaan, että tuolla on niinku aika märkää, että eikö toi niinku uskaltanut pistää jarruja päälle vai mikä tuossa on homman nimi, mutta siis tämähän Motonetille on ollut ihan täydellinen mainos. Miksen mä oon nähnyt tätä aikaisemmin? Tuo on top tier urheilumoko. Ei! Pölyt, no! Ei! Miten? Miten se tapahtuu? Mä olisin varmaan paskanut housuun, jos mä olisin ollut paikan päällä katsomassa tuota peliä. Eihän tuossa ole mitään järkeä. Tää keuluu tästä. Joo. Tää on niin klassinen. Tulkaa varovasti niillä moppailla, niillä lähtee henki. Kaltevuus yllätti frendin. Tää näyttää mielenkiintoisen. Puhutaanpa hetki ihan oikeesti ankkurihisseistä. Jos sä et osaa mennä niihin ankkurihisseihin, kannattaa ekanakin reenata. Se on hyvä taito. Toiseksi, niin miten on mahdollista, että sä mieluummin niinku raahaudut tuolleen ylös, kun se, että sä oottasit sitten sitä toista ankkuria. Mutta mielenkiintoinen, tuo on puhutteleva. Puhutteleva klippi, kiitos siitä. MM-kisoista Englanti-Ranska 83 minuuttia palattu. Harry Kane antaa pilkku. Ihan oikeesti, te jotka kannatatte Englantia, niin koittakaa nyt pikkuhiljaa alkaa tajuamaan, että ne ei oo menossa mihinkään tuolla vörkkäpissä, ne ei oo vaan menestymässä. No tämä näyttää taas todella järkevältä. Mitä tuossa tapahtuu? Mä menisin joskus mennä semmosen mäkihyppytornin alastulon pyörällä. Jos olisin mennyt, mä veikkaan, että mulla olisi joku raaja vähemmän. Elää kävele siihen alle! Hyvä nainen, mene pois siitä! Oi! Tuo voi tehdä kipiä. No niin, nyt näyttää hyvältä. Miksi? Tää on just tämmönen kaveri, mikä meikäkin on ollut niinku peruskoulussa. Pitää vaan itsensä saada niinku näyttää todella hyvältä. Salibändi. Kuoleva joutsen. Kaksi kertaa. Tää on siis epäatleettisin suoritus, mitä mä oon ikinä nähään. Oi! Yeah! Mitä? Miten tois mahdollista? Äijä foldas ihan täysin. Toi on kyllä oikeesti leikin asia, kun tuommoinen lähtee sekoilemaan sun perään. Katos vaan kuvasta. No niin, Kalle, muista hypätä. Asmu siistä. Mä tiedän, tuo kyllä näytti maukkaalta, mutta ennen kuin nähdään se loppuun, niin käydään pienellä mainoskatkolla. Oletko sä haaveillut tyylisestä parantamisesta? Joo. No huoli poissa. JD Sportsilla on sinulle ratkaisu. Elää perin. Lataamalla JD Sportsin appin ja pelaamalla King of the Gamea, sä osallistut muhkeaan 500 euron arvontaan, jolla voit toteuttaa kaikki haaveet. Hommahan on siis hyvin yksinkertainen ja nopea. Sinun täytyy vain ladata JD Sports app. Avata se
Selaa vähän alas ja klikkaa tän näköistä härpäkettä. Ja ei kun peli. Mä sain päätä huimaavat 643 pistettä. Kerro mulle kommenteissa, montako sä sai. Nyt takas video. Mitä? Renikalle moi. Meillä on klippi näköjään golfkentältä. No jätä mennä! Näyttäis vähän siltä, että ei ole enää ihan pelikunnossa. Anna mennä! Oh yeah! Yeah! Tossa on teille urheilumoka. Jalat vissiin antoi vähän periksi. Tullaan hyvällä vauhdilla. Jop! Oi saa! No niinpä. Onko tällä meidän huppari päällä? Tällä on Romuna huppari päällä. Tää on ihan täydellinen Romuna mainos. Onko tuolla polovet pää? Oh! Oi putting his balls on the line. Let us have a moment of silence for this man's fallen brothers. Hey. Oi! Oh! Tuo äsken oli pahainen, niin mitä tämä on? Oh! Ihan täydessä vaus. Pitää oikeesti nostaa hattua niinku siitä, että niinku pelaa tolleen loppuun asti, mutta... And you'll see the tooth come flying out of his mouth. Mitä? Koitti riistää palloa, niin Lego lähtee suista. Noita näkee harvemmin kyllä koripallossa. Noitähän lätkässä tapahtuu koko ajan. Oi kuin korkealle tuo kaveri niinku hyppää? Oh. Miten tuo on mahdollista? Tollake korista. Vää blokki. Miten tuo on mahdollista? Oma kori! Joo, kaikki näyttää vielä toistaiseksi ihan hyvältä. Kaveri niinku slaidas kirjaimellisesti vastustajan perseeseen. Siis mua hävettäis. En mä lähtis kotiin tuon jälkeen. Mitä sun vaimo ja lapset sanoo tämmösen jälkeen? Siis kaverilla on palloja räpylässä ja sä päätät liukua. Siis tuo kaveri vaan halus safkata tuon vastustajan persettä. Mä luulen, että se on se case. Just do it! Yes you can! Just do it! Come on! Syty! Ei. No käsäälistä te jäät. Sä valmistaut tuohon hyppyyn niinku joku 3 minuuttia tuolle, vaan sä voit tulla zoneessa niinku. Ihan sen. Ja sit se menee päin perse. Ai se sija oli tuolla vielä kurkkimassa. Kattoko. Just do it! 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 Ei tätä. Ei tätä. Tää on yks kaikkien aikojen pahimmista. Mä muistan, mä katsoin liveä tätä peliä. Tää on yks kaikkien aikojen pahimmista. Tässä ei niinku naurata mikään, mutta tässä vaan voi kysyä, että mitä kaveri tekee. Minne sä meet? Ota time out! Mitä? Mitä tekee? Mutta niillä oli tossa vielä niinku tarpeeksi aikaa saa heittää, jos ne ois niinku ottanut aikallis. Tai jos se olisi ylipäätänsä vaikka antanut sen pallon, se vaan koitti siis kuluttaa tuota aikaa. Vähän siis käy niinku tavallaan sääliksi tuota jätkää myös silläkin, että tuli oikeesti ihan hyvä ura, mutta nyt kaikki muistaa sen pelkästään tuosta. Katsotaanpa tää vielä uudestaan, voitte miettiä kuka tässä mahtaa olla. Mä en oo ylpeä tästä. Ja mä oon fiksannut mun heiton kaikille korispäille siihen. Se on fiksattu nyt. Tämä oli tältä erää tässä. Kiitoksia kun katsoit videon. Tykkää videosta. Me nähdään jälleen ensi jaksossa. Kiitos, hei!